Mä muistan toivoneeni saavani sen niin kauan. Ja kun mä vihdoin sain sen sinä talvisena aamuna melkein 13 vuotta sitten, niin se avasi mun silmät. Se on se syy, miksi mä puhun just nyt tähän mikkiin ja se syy, miksi sä kuuntelet tätä. Se näytti mulle, mikä on mahdollista ja mikä voisi olla mahdollista. Se on iPhone 3GS. Tämän laitteen ansiosta puhelimet näyttää tänä päivänä siltä, miltä ne näyttää. Joskus tää oli uusinta uutta. Nyt se on vaan osoitus siitä, miten nopeasti asiat muuttuu. Kun mä otin tällä kuvia, tallensin muistoja ja tein sillä mun ekan YouTube-videon, mä keskityin siihen, mitä mä tein, enkä siihen laitteeseen, millä mä sen tein. Ja siksi mä keskityn siihen nyt. Puhelin, joka näytti mulle, että kaikki on saavutettavissa, jos sä vain uskot, että se on.